Moro moro. Valkeisen sorvaus jopa maassa. Hyvää päivää. Joo, tässä niinku viikonloppua aloiteltu ja näin poispäin. Niin vähän on vähän semmonen, miten sitä sanois? Vähän semmonen onneton päivä. Vittu, tässä on tää saatanan kirosana. Voi onneton paikka, minkä ihmeen löövän mä sieltä tein, niin sinne on laitettu semmonen Tasapainoakselit, saatana. Jumalauta, ikivanhassa Opelin koneessa. meinas vähän niinku usko ruveta loppumaan kesken. Voi vittu, miten laitetaan. Tulisivat itse laittamaan saatana huoltoukot. En osaa sanoa, mikä on niinku oikein niinku idea jujuna, mutta minä tein niinku parhaaksi kahtomallani tavalla sellaisen päätöksen, että heitin vittuun koko tasapainoakselit.